No niin, tervetuloa tänne Autismisäätiön podcastiin. Ja mä oon Korhosen Vesa ja toimin yhteiskuntasuuden johtajana täällä Autismisäätiöllä. Tänään meillä on Sari Sarkomaa, kansanedustaja, paikan päällä. Ja mennään suoraan siihen, että jos vaikka Sari esittelet itsesi ja kerrot, että kuka oot ja mitä teet. Joo, kiitos kutsusta. Tosiaan on Sari Sarkomaa, helsinkiläinen kokoomuksen kansanedustaja. On kolmen nuoren äiti ja huomaan, kun aika kuluu, niin alan olla virkaiältään kohta jo yksi vanhimpia kansanedustajia, eli on monta kautta saanut tehdä kansanedustajan työtä. Ja itselläni on lasten ja nuorten ja perheiden asiat tärkeitä, ja mulla on sellainen slogani, että kaikki lapset ja perheet on ihan erilaisia, mutta ne on samanarvoisia, ja se on sellainen tärkeä ohjenuora omassa eduskuntatyössä. Okei, joo. Meillähän meidän autismisäätiön slogan on tämmöinen kuin omanlaista, samanlaista arkea, niin siinä on vähän tämmöistä samanlaista klangia kuin tuossa sun ajatuksessa. Joo, kuulostaa ihan hyvältä myös tuo. Voiko nopeasti kysyä ensin, kun mennään edetään tuohon autismiasiaan, että mikä sut on niinku ajanut eduskuntatyöhön ja kansanedustajan työhön ja mitä se käytännössä tarkoittaa? Joo, no varmasti politiikasta kiinnostuin vasta yliopisto-opiskelijana, että olen valmistunut terveydenhuolto-oppilaitoksessa, tehnyt sairaanhoitajan ja röntgenhoitajan töitä Suomessa ja Ruotsissa, ja sitten lääketieteessä tiedekunnassa aloin opiskelemaan terveydenhuollon hallintoa ja johtamista, ja kiinnostuin siitä, että miten terveydenhuoltoa pitäisi kehittää, ja lähdin sitten opiskelijapolitiikkaan. Olin ensin kuntapolitiikassa Helsingin kaupungin valtuustossa ja johdin siellä ympäristölautakuntaa, ja kun ensimmäinen lapsi syntyi, niin ihan lähdin ehdokkaaksi sen takia, että tarvittiin nuoria uusia ehdokkaita. Toimin sitten poliittisen avustajana jo eduskunnassa. Enkä ajatellut ehkä kansanedustajan työtä ollenkaan, mutta tulin sitten valittua. Ja sen jälkeen sitten aina kun vaalit on tullut, niin on lähtenyt ehdolle. Ja vahva halu vaikuttaa ja tehdä Suomesta parempaa paikkaa. Että sosiaali- ja terveydenhuollon asiat on tärkeitä, mutta myöskin niin kuin ympäristöasiat on intohimoinen Itämeren ja lähiluonnon puolustaja. Ja aika on mennyt todella nopeasti. Haastava työtä kansanedustajan työ on, että meidän tehtävä on käsitellä niitä lakiesityksiä, joita kulloinenkin hallitus tuo eduskuntaan, mutta kyllä se toinen puoli on se, että yhdessä vaikutetaan asioihin etukäteen, eli meillä on erilaisia verkostoja, kuten meillä on vammaisasioiden yhteistyöryhmä ja monia muita ryhmiä, joissa yli puolueen rajojen nostetaan niitä asioita, jotka itselle on tärkeitä ja pyritään viemään niitä eteenpäin ja toivotaan sitten ja vaikutetaan, tehdään aloitteita, että ne asiat tulisi sitten hallituksen esityksenä ja saataisiin niitä vietyä eteenpäin. Ja järjestöt on tosi tärkeitä yhteistyökumppaneita, että jos vaan istuisi Arkadianmäellä kokoushuoneessa, niin ei pysyisi kartalla, vaan ihan kiitos monille järjestöille, jotka tuosta tietoa ja ajankohtaista asiaa. Eli vuorovaikutusta tehdään ja tavataan ihmisiä ja pyritään kuuntelemaan ihan jokaista parhaalla mahdollisella tavalla. Jes, se on aika monipuolinen ja asiat varmaan niin kuin menee laidasta laitaan. Eli siinä mielessä tiedon hankkiminen on varmaan yksi semmoinen niin kuin aikaa vievä juttu. Sitä hyvin löyhällä aasinsillalla voidaankin mennä. Et mikä susta, onko autismi niin kuin sulle itselle jotakin kautta tuttu? Tai miten sä oot, niin kuin, mistä sä lähtisit keräämään sitä tietoa, että mistä tässä autismissa on kyse? Et jos tälleen lähdetään vähän kiertäen kysymään. No tietenkin se on oma niin kuin koulutuksen kautta, että on terveydenhuollon maisteri, terveydenhuollon ammattilainen, mutta kyllä varmasti niin kuin se syvin tieto on tullut, että kun tuli valittua eduskuntaa, niin meillä on vammaisasioiden neuvottelukunta, jossa asia käytiin, on toiminut Rinnekotisäätiön hallintoneuvoston puheenjohtajana, ja ehkä semmoinen niin kuin ehkä tärkein kontakti on ollut Marjatta Koulu, että mulla Marjatta Koulusta kävi ihan kansanedustajan ensimmäisenä kautena luokka, ja siitä luokasta tuli mun kummiluokkani, ja olen pitänyt tiivistä yhteyttä. Ja varmasti sitten vanhemmat, eli lasten vanhemmat, jotka on joutuneet taistelemaan, on se koulu tai palveluiden tai arjen asioiden kanssa, niin sitä kautta on ehkä sitten saanut sen parhaimman tiedon. Ja tietenkin sitten niin kuin järjestöt, että se tieto on kerroksellista ja se on varmasti tässä vuosien aikana kertynyt, mutta itse ajattelen aina, että koskaan ei tiedä riittävästi, vaan ne asiat, mitkä koskettaa ihmisten arjessa, niin aika lailla sitten sähköpostilla ja puhelimella ja tavatessa ihmisiä, niin tietoa sitten saa ja se on niin kuin tärkein työkalu kansanedustajan työkalupakissa, että ymmärtää ja tuntee ja kuuntelee. Joo.
miten paljon sitten tulee tuommoisia yhteydenottoja, että uskaltaako kansalaiset ottaa yhteyttä, tai miten paljon, osaako se sanoa, että vuodessa tuleeko niitä niin kuin kymmeniä vai satoja vai tuhansia niitä yhteydenottoja? No ylipäätään niin kuin asioista tulee, itse on oma eduskuntaryhmän varapuheenjohtaja ja on sitten valtiovarainvaliokunnan jäsen ja ollut monessa mukana, toiminut opetusministerinä, niin mulle tulee aika paljon niin kuin lasten ja perheiden asioita. Ja kyllä niitä päivittäin tulee palautetta, mutta nykypäivänä vähemmän ehkä puhelimitse. Eilen just vähän vanhempi rouva soitti ja hän ajatteli, että ei ole sopivaa enää soittaa, että aina vaan sähköpostilla. Mä sanoin, että kyllä niin kuin saa soittaa ja pyrin aina niin kuin vastaamaan kaikkiin. Että kyllä niitä tulee useita päivässä, mutta se, että mitä sitten tulee autismiin liittyen ja perheen erilaisiin tilanteisiin, niin sitä on ehkä tässä vaikea sanoa, että se riippuu välillä siitä, että mitä lakiesityksiä on eduskunnassa, mutta nyt kun vammaispalvelulaki, joka yrittiin saada viime kaudella läpi, silloin tuli paljon palautetta siitä, miten voidaan estää, että ihmiset ei joudu väliinputoajaksi, se, että millä tavalla säädetään siitä erityisesti lasten henkilökohtaisesta avustajasta, miten kirjataan lasten asumispalvelut ja nämä, niin sitten tulee semmoisia ryöpsäyksiä, tulee todella paljon sitä palautetta, ja se onkin tervetullutta, koska tuo lakiesitys on muutettu hyvin paljon, ja se on ollut lausuntokierroksella, vammaispalvelulaki tulee syyskuussa eduskuntaan, niin silloin oikein toivetta on, ja välillä sitten itsekin sosiaaliseen mediaan laittaa, että hei, olkaa yhteydessä, laittakaa, koska sitten ne asiantuntijat ja virkamiehet, joita me kuullaan, niin heillä on vahva asiantuntemus, mutta maailma menee niin nopeasti eteenpäin, ne ihmiset, jotka elää sitä arkea, niin heillä on se tuori näkemys, ja sitten kun ei ole yhtä niin kuin semmoista tosiasiaa, vaan perheet ja lapset on hyvin erilaisia, niin lainsäädännössä pitää yrittää löytää sellaiset muotoilut, että ei tulisi niitä väliinputoamisia, ja se ei ole ihan helppo juttu aina. Joo, toki varmaan ero on sit siinä, että sun pitää katsoa tulevaisuuteen aika pitkälle, että ne mitä asioita, mihin pystyt vaikuttamaan, niin ei tapahdu heti, vaan sitten niin kuin, vähän niin, tavallaan, niin kuin, että pystytään vaikuttamaan siihen päätöksentekoon ja siihen niihin lakeihin ja niin edespäin, missä taas sitten ehkä perheillä ja sitten palvelun käyttäjillä tai palvelun tuottajilla se tarve on aika usein just siinä hetkessä. Kyllä. Tavallaan, että miten tämmöisen niin kuin kanssa sitten pystyy painimaan tuolla arjessa, että vastaamaan siihen kaikuun ja niihin kysymyksiin, että mitä ihmisillä on. No. Joo, että se, että tietenkin yhtä lailla tässä ja nyt tehdään politiikkaa, tietenkin kaupunki, joka järjestää palveluita Helsingissä, niin olen palannut tosi pitkän tauon jälkeen, että olin kuntavaaleissa ehdolla ja nyt on myöskin kaupunginvaltuutettu ja kaupunginhallituksessa, ja ajattelin, että nyt tämän ajan haluan antaa tälle, se on tietenkin vaativaa yhdistää näitä, mutta kansanedustajan työ on ikään kuin, vaikka se on luottamustehtävä, se on päivätyö, ja kaupunginvaltuustossa on erilaisissa tehtävissä poliisia, sairaanhoitajia, opettajia, yrittäjiä, ja se on ikään kuin, semmoinen luottamustehtävä, ja siinä sitten, nyt kun rakennetaan, sosiaali- ja terveydenhuolto uudistuu, Helsinki tietenkin jatkossa tuottaa palveluita, mutta tulee uutta lainsäädäntöä, niin siinä ratkotaan sitten ihan, tietenkin palveluita tuotetaan ihan tässä ja nyt, mutta sitten vielä tarkoitus olisi parantaa palveluita, hyvin haastava tilanne, niin se on semmoista jokapäiväistä niin kuin ratkomista, ja kun palautetta tulee, niin aika herkästi tartun puhelimeen ja soitan vastuuvirkamiehelle selvitä, mikä on, ja joskus se selviää neuvolla, ja joskus on sitten kysymys siitä, että korona-aikana varsinkin, ja kun henkilöstö pulaa, niin meillä on tosi isoja kysymyksiä, mutta kyllä se ehkä yksi iso osa, minkä takia näin pitkään on ollut kansanedustajana, niin se on se osa sitä työtä, että pyrkii auttaa myöskin ihmisiä, jos ei itse pysty suoraan tietenkään eduskunnasta asiaa ratkaisemaan, niin pyrkii löytämään henkilö, joka auttaa ihmistä niin kuin eteenpäin. Että se on ikään kuin palvelutehtävä, vaikka ei suoranaisesti palveluita tietenkään eduskunnan järjestämme säädetään lait, mutta sitä tietoa kerääntyy ja aina pyrkii olemaan pieni osa sitä, että asia ratkee. Joo. No mekin puhutaan palveluista usein tällainen palveluntuottajan näkökulmasta, ja sitten kun puhutaan, että kaupungit kostaa ja hyvinvointialueet, ketkä sitten päättää niistä palveluista ja niin edespäin, niin, ja sitten teillä taas eduskuntatyössä mietitte sitä isompaa kokonaisuutta, niin miten tämmöinen hyvinvointi näkyy, tavallaan se keskustelu hyvinvoinnista, kun puhutaan sote-palvelusta ja sosiaalipalvelualan palveluista,
Että miten sitä hyvinvointia tavallaan ehkä sitten käsitellään. Et koska sitähän periaatteessa kaikki toiminta johtaa, toivotaan, että voidaan lisätä ihmisten hyvinvointia, mutta sitten sen määrittelyhän voi olla hirveän hankala ja yksilökohtaista aina, että mitä se kellekin tarkoittaa. Niin miten tämmöistä asiaa, onko sulla jotakin semmoista, tähän ehkä ei ole olemassa semmoista niinku yhtä oikeaa vastausta, mutta että mikä on sellainen, niinku, että miten sitä voitaisiin ehkä paremmin viedä eteenpäin sitä ajattelu hyvinvoinnista sen sijaan, että me puhuttaisiin ehkä sote-palveluista tai miten sä näet sen asian? No. Ensimmäisenä nyt tulee mieleen, kun puhutaan palveluista ja puhutaan palveluista, joita ihminen tarvitsee enemmän tai vähemmän vaikka elämän aikaisesti. On asumispalvelut, henkilökohtainen avustaja, erilaista apua ja tukea. Monta kertaa tietysti, kun me lapsena on vähän erilainen tilanne, sitten tullaan nuoreksi, aikuiseksi, ikäännytään, niin palvelutarve muuttuu. Niin on se, niin kuin se itsemääräämisoikeus, oikeus vaikuttaa, kun ihmisten tilanteet on niin erilaisia, niin on niin kuin vahva valinnanvapauden kannattaja ja se, että oli sellainen kansalaisaloite ei myytävänä, jossa sosiaali- ja terveysvaliokunnassa oli mukana, ja silloin edellytettiin, että tämmöiset elämän läpijatkuvat palvelut, niitä ei niin kuin kilpailutettaisi parin vuoden välein, vaan tuotaisiin tapoja, jolla palvelujen järjestelmä Helsinki, niin olisi henkilökohtainen budjetti, se voi tuntua vaikealta, mutta on sellainen tapa, jossa niin kuin räätälöidään yhdessä vaikka perheen kanssa palvelut ja voidaan valita, ettei esimerkiksi asuinpaikka tai jos on vuoro viikoin lapsi tarvitsee apua tai tukea, niin niitä ei kilpailutettaisi ja ne vaihtuisi ja itse ei voi vaikuttaa. Että mun mielestä on todella vahvasti niin kuin sellainen hyvinvointiin vaikuttava asia, että itse voidaan katsoa yhdessä välillä ammattilaisten kanssa, minkälaiset palvelut saadaan. Ja sitten nähtäisiin se niin kuin ihmisen niin kuin elämäntilanne, että sellainen ajatus, että tarjotaan kaikille niin kuin samaa palvelua, niin se ei toimi. Että enemmän niin kuin haluan viedä niin kuin hyvinvointiyhteiskuntaa siihen, että nähdään se ihminen ja luodaan ihmiselle mahdollisuuksia niin kuin itse vaikuttaa. Että ihmiset osaavat ja voivat valita, vaikka sosiaali- ja terveyspalvelut on moninaisia, niin kyllä ihminen tietää, mitä hän itse tarvitsee, jos ei pysty itse ilmaisemaan sitä, niin hänen on läheisiä perhettä, voidaan kuulla ja etsiä sitä, ja siitä tulee se hyvinvointi. Jos on ihan vääränlaiset palvelut, ne vaihtuu, niin on hyvin vaikea päästä semmoiseen niin kuin tilanteeseen, että voidaan hyvin ja se arki sujuu. Että kyllä sen ihmisen vaikuttamismahdollisuudet, niin nämä niin kuin yhtenä keinona, mistä eduskunnassa voidaan vaikuttaa siihen niin kuin kokonaishyvinvointiin. Tämä on mun mielestä hyvä pointti, kun toit esille, että tämän hyvinvointi, ja sitten kun siellä on olemassa se palvelun käyttäjä, ja sitten siellä on se lähipiiri olemassa, eli vanhemmat tai muut lähiomaiset, ja sitten on ne ammattilaiset, ja sitten kaikki, miten kaikki me määritellään sitten se hyvinvointi, ja miten me niin kuin tuetaan sitä ihmistä siinä, ja milloin ymmärretään, että mistä palvelusta on kyse, niin edespäin, niin nämä on hirveän tärkeitä kysymyksiä mun mielestä, mitä toitkin tuossa esille. Jos mennään sitten vähän seuraavanlaisen näkökulmaan, sä toitkin tuossa vähän just tästä asumispalveluiden tavallaan, eli-ikäisistä asumispalveluista puhuit tuossa ei-myytävä-kampanjan kautta, niin minkälaisia esteitä sä näet tällä hetkellä olevan niin kuin yhteiskunnassa tämmöiselle varsinkin niin kuin ehkä autismi, joka ei näy päälle päin ja ehkä on, jossa on myöskin tätä niin kuin autismikirjossa on, niin siinä on sitä kirjoa paljon, eli ihmiset on hyvin erilaisia, niin minkälaisia esteitä sä oot nähnyt tai ehkä näet tässä yhteiskunnassa, ehkä sieltä just niin kuin eduskunnan näkövinkkelissä tietyllä tapaa kansanedustajat, onko jotakin tiettyjä rakenteita, mitkä estää semmoisen yhdenvertaisuuden tai sitten sen hyvinvoinnin tällä hetkellä Suomessa? Tuleeko? No kyllä ainakin se, että tunneautismi, joka on niin kuin semmoinen hyvä niin kuin slogan ja hyvä asia sanoa ääneen, että me, ketkä päätetään asioista, virkamiehet, jotka valmistelee ja ihmiset, jotka tuottaa palveluita, niin tunnetaan ja tiedetään, mitä se autismin kirjo on ja se, että jos kohtaat ihmisen, jonka tiedät, että hän on autisti, että et voi tietää etukäteen, minkälainen ihminen hän on, niin hyvin eri kirjoilla, eri ikäisillä ihmisillä on niin kuin erilaisia ominaisuuksia ja sitten sen tunteminen, kun palveluita tarjotaan, niin se on varmasti semmoinen niin kuin ihan lähtökohta. Ja totta kai nyt, kun tämä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus
Eli jatkossa isot hyvinvointialueet tuottaa palveluita, paitsi meillä Helsingissä Helsinki jatkaa tuottamista, niin tulee vahvempaa valtakunnan ohjausta. Siinä on hyvää ja huonoa, mutta on tärkeää, että olisi ne niin kuin palvelupolut, että et tiedetään autisminkirjon ihmiset, että minkälaista apua ja tukea saadaan, tarvitaan, niin ne olisi niin kuin paremmin saatavissa ja oltaisiin kuultu ihmisiä ja heidän läheisiään, että missä niitä esteitä on. Mun mielestä työelämä on yksi asia. Me ollaan, vaikka Pohjoismaat on hyviä monessa, niin kyllä kun mennään joihinkin muihin maihin ja mantereihin, niin siellä paremmin toteutuu se, että ihmisellä on oikeus osallistua, oikeus päästä niin kuin työhön ja tarjota niitä mahdollisuuksia, että katsotaan sitä ihmistä eikä muokata jotain niin kuin yksittäistä kuvaa, mahdollisuus osallistua, tehdä sille itselle omalle toimintakyvylle niin kuin sopivia asioita, että kyllä tässä vammaispalvelulaissa haluan niin kuin, että tehdään jotain rajoituksia siitä, että millä tavalla sitä toimintaa voi arkeen niin kuin saada. Ja varmasti henkilökohtaisen avustajan niin kuin osalta, ettei sille tule semmoisia voimavaravaateita sellaisia, että se ehkäisee esimerkiksi lasten henkilökohtaisen avun saamisen ja sitten nämä asumispalvelut, kyllä niistä saan todella paljon palautetta ja kyllä meidän pitää miettiä niitä kustannuksiakin, joita niin kuin perheille tulee, että nähdään se niin kuin taloudellinen tilanne ja että lapset olisivat yhdenvertaisessa tilanteessa, että vanhempien tarvitsisi kantaa hirveän vahvaa huolta. Että kyllä minä niin näen tämän uudistuksen, sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen nyt ja sitten tämän vammaispalvelulain, niin ne on niin kuin tärkeitä asioita ja siellä meidän pitää varmistaa, että ei tuoda niitä esteitä, vaan niin kuin pyritään niitä niin kuin purkamaan. Ja siinä mielessä tämän alan toimijoiden ja järjestöjen lausunnot on tosi tärkeitä, että niitä ollaan kyllä tavattu ja katsottu ja pyritty vaikuttamaan, että sitten nykyinen hallitus toisi kunnollisen lainsäädännön syksyllä. Että se lausunnolla oleva laki ei ollut riittävä, että siinä on todella, todella paljon korjattavaa, että täytyy virkamiesten urakoida, kesä on sitä mieltä. Aivan. Tällä niin kuin yhteiskunnallisesta muusta näkökulmasta, mä nyt vähän ehkä plukkaan oma asia. Meillä on siis tämmöinen autismiystävällinen sertifikaatti, jolla on lanseerattu, että missä pyritään niin kuin saamaan tämmöisiä niin kuin toimintatapoja niin kuin yrityksiin myöskin, erilaisia organisaatioita, että ei pelkästään puhuta kaupungista ja kunnista, vaan ihan yksityisistä toimijoista. Ja meillä lähti ensimmäisenä mukaan Aamos Rex siihen mukaan, eli he teki tämmöiset autismiystävälliset ohjeet sinne. Eli ei toki oleteta, että kaikki olisi valmiit, kun tehdään yhdet ohjeet, tai että joku paikka olisi täysin autismiystävällinen, koska autismi on tosiaan niin kuin ilmenee niin monella tapaa ja ihmisillä on erilaisia tarpeita. Mutta miten tämmöisiä niin kuin yritysten ja muiden sitten erilaisia toimintatapoja, niin pystyttäisiin, onko sulla mitään kokemusta, että miten tämmöisiä niin kuin toimintatapoja sitten taas tuolla niin kuin yksityisellä puolella voidaan viedä eteenpäin, että niin kuin kunnallisella puolella toki sitten ohjataan eri tavalla, mutta onko sulla tästä yksityisestä puolesta mitään niin kuin kokemusta, että miten toimintatapoja voidaan muokata? Joo, se tieto on niin kuin juuri tärkeää ja entistä enemmän ihmiset omissa arvoissaan ajattelee, että se työpaikka, missä ollaan töissä, että ne arvot niin kuin kohtaa. Ja yritysten tärkeä yhteiskuntavastuu on tietenkin se, että ne kannattaa, että ne voi työllistää. Ympäristöasiat on tärkeitä, mutta sitten tämmöinen niin kuin sosiaalinen yhteiskuntasuhdevastuu, että ymmärretään siinä omassa toiminnassaan joko siinä, että se työhön otossa, että saadaan laaja kirjo ihmisiä töihin, mutta se, että tarjotaan palveluita, vaikka näyttelyitä ja tämän tyyppisiä, niin se, että on valmisteltu semmoinen valmis paketti, jonka voi itse ottaa ja katsoa, että miten sitä sovelletaan omassa työssään. Mä uskon, että suomalaiset ja maailmassa ihmiset on yhä valmiimpia siihen, että ne kokee, että se on sitä yhteiskuntavastuuta, että halutaan niin kuin osallisuus ja mahdollisuus toisille ja saadaan tieto siitä, että miten voin toimia toisin, niin silloin toisen elämä on niin kuin helpompaa ja mahdollistaa niin kuin osallistumisen tai johonkin paikkaan vaikka tulemisen, niin tämän tyyppisiä asioita. Niin kyllä mä uskon, että maailma on entistä niin kuin avoimempi tällaiselle. Tarvitaan vaan niitä, kenellä on se intohimo, jotka vie sitä eteenpäin ja ottaa niin kuin yrityksetkin mukaan. Että mä oon aikoinaan
kun oli ympäristölautakunnan puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja, oli Päivi Lipponen. Me toimittiin myöskin klubitalossa, joka oli mielenterveyskuntoutujille. Kutsuttiin yritysjohtajia ja kerrottiin siitä, mitä se kuntoutuminen tarkoittaa. Ja sitten saatiin niitä työpaikkoja sitä kautta ja ihmisiä niin kuin työelämään. Eli se vaatii vaan sitä, että uskalletaan tehdä yhteistyötä julkinen ja yksityinen sektori, eikä nähdä, että tavallaan että puhutaan vaan me päättäjätkin vaan niistä julkisista palveluista, vaan se, että koko yhteiskunta auttaa mukaan ja ihmisethän ne yritykset tekee omistaa ihmisten yrityksissä töissä ja ne on tärkeä osa niin kuin yhteiskuntaa. Että kyllä suomalainen hyvinvointiyhteiskunta on tärkeä, että otetaan yritykset mukaan. Todella hienoa työtä olette tehneet tässä asiassa ja on omalta osaltakin, että voidaan viedä eteenpäin, että kerrotaan niistä kansanedustajille jokainen sitten niissä omissa vaalipiireissään, kaupungeissa ja kunnissa ja hyvinvointialueilla. Joo, tästä onkin tullut sinänsä itse yrityspuolelta on tullut niin kuin sillä tavalla mielenkiintoista kommenttia, että kun halutaan nähdä tavallaan, että ne palvelut kuuluu tavallaan, että ne haluaa niitä eri kohderyhmiä palveluiden piiriin. Eli tavallaan se kuuluu jo sinne niin kuin tietyllä tapaa semmoisen yrittäjyyden niin kuin elementti, että se on palveluammatti ja tavallaan halutaan palvella koko Suomea ja kaikkia mahdollisia asiakkaita. Että sieltä tuleekin sellainen niin kuin tietynlainen vaste niin kuin lähtökohtaisesti. Eli siinä mielessä niin kuin on, tähän mennessä ollaan koettu, että se on hirveän otollinen niin kuin maaperä siihen, että tämmöisen niin kuin yhdenvertaisuuteen ja niin edespäin. Että siellä on selkeä semmoinen halu, että ehkä just se tieto on ja semmoinen ymmärrys tavallaan, että mitä voi tehdä ja mitä niin kuin tavallaan, millä tavalla edetä. Että se ehkä vaan sitten niin kuin puuttuu kaiken kiireen keskellä tietysti aina hankala lähteä tekemään isoja niin kuin mullistuksia ja muutoksia sitten sinne elämään. Että sinne, niin kuin tavallaan siihen yrityksen toimintakulttuuriin, niin sit se on ehkä se, että missä tarvitaan sit jonkin verran sitä tukea, että näkee sen mallin jostakin. Ja nyt on ollutkin ihan hauska, kun sitten Aamusreksi toki tosiaan lähti ensimmäisenä tähän mukaan, niin sitten ihmiset on vähän katsonut, että no mekin voitaisiin tehdä toi juttu, että niin, että tälleenkin se hoituu, ja tämä on se juttu tavallaan, että aina tarvitaan se joku yksi esimerkki sinne. On, ja kun jakamistaloudesta puhutaan, niin tämän tiedon niin kuin jakamista, ja sitä, mitä me ollaan tuossa meidän yli puolueerojen työryhmässä tehty, että on tämän tyyppisiä ihmisten niin kuin yhdenvertaisuutta ja niin kuin palveluiden vaikka saavutettavuutta lisääviä asioita, niin aina jonkun kerran ollaan se eduskunnan vieressä oleva pikkuparlamentti siinä Arkadian katu 3 järjestötilaisuuksiin kutsuttu yrityksiä ja ihmisiä, ja sitten joku, joka on onnistunut, niin kertonut sen, ja sitten sitä on jaettu sosiaalisessa mediassa, ja sitten kaikki sanoo, hetkinen, mikä tämä juttu me halutaan, tai monta kertaa se on joku yksittäinen yrityksessä toimija tai muuta, ja sitten niin kuin nähdään, että on niin kuin onnistuttu, ja sitten joku voi kertoa, että tässä nyt oli tämmöinen hankaluus, kun sitten me taklattiin tämä näin, niin se uskalletaan niin kuin ottaa, ja se on niin kuin tosi niin kuin palkitsevaa ja ihmiset niin kuin kokee työtyytyväisyyttä myöskin siinä omassa työssään, kun onnistuu tekemään niin kuin asioita paremmin, että se on niin kuin win-win tilanne kaikille. On ehdottomasti, ja siis sit varmaan tulee semmoinen ihan niin kuin sisäsyntyinen hyvä fiilis siitä, että pystyy tekemään jotakin paremmin ja jotakin niin kuin helpottaa muiden ihmisten elämää, niin se on vaan ihmisissä sellainen niin kuin synnynnäinen ominaisuus, että siinä mielessä ollaan. Ja tuommoiset verkostautumistilaisuudet olisi hyviä tavalla, missä just pääsisi kertoa niistä onnistumisista ja kertomaan, että näin se tapahtuu käytännössä, että se saattaa vaikuttaa aluksi, että no onpa tosi monimutkaista ja osaksi käyttää oikeita sanamuotoja ja terminologiaa, että sekin aika usein saattaa ihmisiä niin kuin vierastuttaa, että okei, että osaankohan me puhua tästä oikealla tavalla tai sanokohan me jotain väärin ja sitten tavallaan niin kuin tulee negatiivista tavallaan palautetta sen takia, että sekin voi olla sellainen este. Sä kerroitkin tuossa noita tuommoisia esimerkkejä sen kansanedustajan työn kautta, että mitä sä neuvosit tavallaan, että mitä kaikkia asioita sä oot pystynyt edistämään ja eteenpäin. Mitä sä sitten neuvosit tämmöistä yksittäistä Suomen kansalaista, että mitä hän pystyisi tekemään, että jos ei ajatella, että hänellä ei ole yritystä tai mitään, mutta mitä se yksittäinen kansalainen pystyisi tekemään tämmöisen yhdenvertaisuuden tai esteettömyyden tai saavutettavuuden eteen? No, ainakin jokainen. Aika vaikea kysymys, mä niin, tiedän. Mutta kyllä niin kun mä ajattelen, että jokainen meistä, jos mä nyt ajattelen niin kuin omia ystävieni ja on sitten itsellä on niin kuin 3 lasta ja monenmoista on tullut vastaan ystävien lapsien osalta, niin kyllä tämmöisen yhdenvertaisuuden niin kuin ymmärtäminen, että kun kaikki lapset on erilaisia, niin vanhemmatkin aika nopeasti saattaa jossain kohtaamisessa kommentoida jotakin tai niin kuin ottaa niin kuin jopa lapselle sanoa jotakin, jos lapsi käyttäytyy vähän eri tavalla kuin ne omat lapset. Ja sen tyyppinen ehkä niin kuin kaikessa
että niin kuin antaa ihmisten olla erilaisia, koittaa ensin niin kuin ymmärtää ja miettiä ja antaa niin kuin mahdollisuutta. Moni vanhempi, ainakin se palaute, mitä itse saan, ja puhun nyt niin kuin muutamasta ystävästäkin, että se, että aina miettiä, että pitääkö ensimmäiseksi sanoa kaikille, että lapseni on autisti ja hän saattaa käyttäytyä vähän eri tavalla. Ja se, että moni sitten saattaa miettiä, että mihin menee, ja sitten saattaa perheessä ajatella, että voidaanko mennä, että pitää antaa niin kuin ihmisille mahdollisuus olla ja elää niin kuin mahdollisimman normaalia elämää, että ihan omassa arjessa jokainen voi vaikuttaa tähän. Ja ihan mahtavia ratkaisuja. Olin ennen eduskuntavaaleja Oodissa, jossa oli järjestetty sellainen ilmastopoliittinen keskustelu. Siellä oli paljon nuoria ja sitten siellä tuli yksi tyttö, jolla oli sellaisia ominaisuuksia, että hän aina yhtä sanaa sanoi useasti ja sitten hän veti sen paneelin, niin hän tuli ensimmäisenä ja sitten hän sanoi, että älä sitten ihmettele, että minä teen näin. Ja hän veti sen paneelin ja sen tyyppistä, että rohkaista nuoria niin kuin tulemaan mukaan. Ja tosi upea paneeli oli järjestetty, oli paljon erilaisia nuoria siellä Oodissa. Ja se jäi niin kuin mietityttämään semmoista, että mitä sitten itse voisi tehdä, ettei kukaan niin kuin ihminen jätä menemättä sen takia, että aina tulee jotain kommenttia tai ihmetellään tai ei uskalla olla oma itsensä. Niin ehkä tämmöisiä ajatuksia ensin tulee, kun on katsonut ihan pienten lasten maailmasta tätä. Ja kyllä se tiedon niin kuin lisääminen ja ymmärrys, niin se on niin kuin tosi tärkeää. Ja sitä pitää niin kuin jokaisen omalta osaltaan niin kuin viedä eteenpäin. Ja ehkä juuri se, mitä sitten katson kansanedustajan työssä, että ymmärretään, että se ymmärrys olisi sellaista myöskin niillä, ketkä niitä palveluita niin kuin tarjoaa, että ihmiset sitten se avuntarve jää piiloon ja jäädään niin kuin yksin, että kukaan ei jäisi yksin, että asioita voidaan ottaa puheeksi, niin se on myöskin tosi tärkeä asia. Ja kyllä meille sitten yhteistyö, että tavallinen, kuka nyt on tavallinen ihminen, jokainen on omassa elämässään erityinen, niin semmoinen niin kuin yhteydenotto, että voidaan ottaa, että ehkä niin kuin kansanedustajien puolesta, että tosi tervetullutta on, että ollaan yhteydessä. Aina ei voi vastata puhelimeen, kun ollaan kokouksissa, mutta viestejä voi jättää ja halutaan olla vuorovaikutuksia ja keskustella. Että se on tosi tärkeä osa meidän niin kuin työtä ja pohtia asioita, koska sieltä se tulee sitten niistä palapeli muodostuu, kun saa kuulla ihmisten niin kuin näkemyksiä, että se on tosi tärkeää ja arvokasta. Ehkä niin kuin yksi antoisin osa omaa työtä, joo, että voi niin kuin olla vuorovaikutussa ihmisten kanssa, että se on tervetullutta. Joo, ehdottomasti. Ja nyt täytyisi lukata, että minusta on ollut hirveän kiva, kun nyt tulee monista paikoista, tulee niin kuin ihmiset on uskaltanut ottaa, niin kuin kertoa, just niin kuin kerroit siitä, että se kertoi, että no, näin mä toimin tässä tilanteessa, se panelisti tai paneelin vetäjä, niin monet on niin kuin omilla kasvoillaan ja omilla nimillään kertovat, että he on autisteja, ja minusta se on varmaan sellainen, että sen tukeminen on varmaan hirveän tärkeää, että tulee sellainen uskallus tulla sieltä ja kertoa, ja niin edespäin, että sitten näkyy se moninaisuus siellä, että minkälaisissa kaikissa työpaikoissa ihmiset on tai minkälaisia elämäntarinoita heillä on. Musta se on jotenkin hirmu tärkeä, että tavallaan että siitä poistuu se stigma tietyllä tapaa, että sitä ei koettaisi enää sitten. Ja tästä on ihan tutkimuksiakin toki olemassa, että mitä enemmän ihmiset tietää ja ymmärtää autismia, niin sitten niin kuin ei ole enää semmoista, niin kuin se raja-aita vähän niin kuin hälvenee sieltä tavallaan ihmisten välillä, että mistä tässä on kysymys, se ei ehkä pidetä, että niin kuin just sanoit, että mikä nyt on tavallista, mutta just se, että ihmiset niin kuin ymmärtää, että meitä on niin monenlaisia, että silloin se laajenee se perspektiivi koko ajan tietyllä tapaa. Niin ja varmasti nuoret, aina kun lapsuudesta siirrytään siihen nuoruuteen, eikä olla vielä aikuisia, niin kaikki lapset pohtii sitä omaa minänsä, niin sitten jos on vielä semmoinen asia, joka kokee, että on niin erityinen, että ei siitä niin kuin voi puhua, niin on tosi tärkeää niin kuin erityisesti niin kuin nuorille, että on niin kuin sosiaalisessa mediassa ja maailmassa ihmisiä, jotka niin kuin puhuu, niin näkee, että miksei sitten niin kuin minäkin. Ja tietenkin me aikuiset tärkeä tehtävä on kertoa lapsille, että kaikilla on jotain asioita, jotka mietityttää ja muuta, että sitten kun niistä puhuu, niin monta kertaa sitten asiat vaan tuntuu niin kuin paremmalta, löytyy ratkaisuja, huomaat hetkinen, että
tämä onkin ihan hyvä juttu, että mä puhuin tästä, enkä sitten jäänyt tekemättä asioita, että haluaisin itse rakentaa sellaista Suomea, että kaikki lapset ja nuoret saadaan kaikki ihmiset mukaan, ettei tarvitse jäädä asioista pois sen takia, että on maailma semmoinen, että ei olla osattu ymmärtää. Kaikkiahan ei voi muuttaa sellaiseksi, että se olisi täydellinen, mutta niin kuin paljon voidaan yhdessä tehdä, kun asioista niin kuin avoimesti puhutaan ja lisätään ymmärrystä. Näinpä, ja askel kerrallaan. Kyllä. Olisiko tähän hyvä päättää tämä meidän podcast tällä kertaa näihin viisaisiin sanoihin Sari Sarkomaalta. Ja kiitos tosi paljon, että pääsit keskustelemaan, kertomaan vähän ajatuksia, ja toivotaan, että kansalaiset ja autistit ja kaikki mahdolliset ihmiset uskaltaa olla enemmän suhun yhteydessä ja kertoa sulle mietteitä, ja ehkä sitten päästään taas sitä kautta askel eteenpäin. Joo, kiitos, että sain tulla. Jep, hyvä. Kiitos.